son of an apple. Ystävät sen hyvän sanoman kanavalla Karkkilainen Lohjan ympäristössä ja siellä lähiseuduilla. Tänään on 24. päivä 6. juuri juhannuksen pyhiä on vietetty ja vuosi on 87. Takalanperhe täällä Tansaniassa Mwanzan kaupungissa ja lähetämme näin kasetilla teille tervehdyksen. Mehän tulimme tähän maahan viime vuoden puolella syyskuun 4. päivä. Me olimme 3 kuukautta ensin koko perheenä Taboran kaupungissa kielikoulussa, jossa opiskelimme tätä kiswahilin kieltä. Ja sitten tämän vuoden alusta me olemme olleet täällä Mwanzan kaupungissa. Tämä Mwanzan kaupunki on itse asiassa aika laaja täällä, joiden tietojen mukaan on 200 000, joidenkin tietojen yli 300 000 asukasta. Riippuen tietysti siitä, miten laajasti tätä maaseutua luetaan tähän mukaan. Ja nyt on sadeaika juuri päättynyt, tai päättymässä. Ja on alkamassa sellainen vähintään kolmen kuukauden kuiva aika. Mutta sadeaikakaan itse asiassa ei ole aina niin kovin kylmä, sillä esimerkiksi kuukausia taaksepäin mittasimme auringossa iltapäivällä, kolmemmassa iltapäivällä plus 60 celsiusastetta, joten sadeaika ei ole aina kylmä, mutta tietysti se tarkoittaa sitä, että silloin sataa runsaammin. Nyt on alkamassa juuri tämä kuiva aika. Me olemme perheenämme täällä nyt todella olleet jo 10 kuukautta tässä maassa. Ensimmäisen vuosi on vierähtämässä kohta umpeen ja
jatkamme täällä ainakin tämän ensimmäisen työkauden. Lähetteenähän meillä on Karkkilan, Lohjan ja Hangon. Ja tänä ensi vuosina, ensimmäisenä vuotena oli myöskin Haapaveden seurakunta. Helluntai-seurakunnat ja me olemme täällä helluntai-seurakunnan lähetyssaarnoina tämän paikallisen helluntai-seurakunnan työyhteydessä. Niin kuin olemme ennen kertoneet, niin tämän seurakunnan työyhteyteen kuuluu noin 40 rukouspiiriä tässä Mwanzan ympäristössä. Tässä alussa tämä kuoro, joka lauloi, oli tämän Mwanzan helluntai-seurakunnan kuoro. Meidän tehtävimmehän kuuluu täällä lähinnä tämän ympäristön, näiden rukouspiirien hoitaminen, rukouspiirien avustaminen, Jumalan sanan opettaminen niissä. Täällä työ menee eteenpäin. Muutamia viikkoja, ehkä noin kuukausi taaksepäin, olimme eräällä kylällä, jossa oli kastella yli 30 uskovaista nuoria, lähinnä sellaisia alle 20-ikäisiä nuoria. Ja työ tuntuu menevän hyvin eteenpäin, olemme kaikista tästä Jumalalle kiitollisia. Ja myöskin tähän työkuvaamme kuuluu hyvin suurelta osin erilaisten rukoushuoneiden rakentaminen savitiilistä tai sementitiilistä ja niiden rukoushuoneiden rakennusten auttamista eri tavalla, materiaalin hankintaa, kuljetusta ja sellaista. Pääasiallisesti meidän tehtävämme on auttaa näitä rukouspiirejä hengellisesti, että voisimme niissä Jumalan sana opettaa ja nämä rukouspiirit voisivat kasvaa. Armo tulee kertomaan vähän tähän omasta työstään täällä ja myöskin tästä meidän yksityiskoulusta, joka meillä täällä on ollut. Minun tehtäviini on kuullut tietysti ensiksi perheen hoitaminen, kolmen lapsen hoitaminen, ja tuntuu, että täällä menee siihen enemmänkin aikaa kuin Suomessa. Ja sitten olen tässä lähellä olevassa rukouspiirissä pitänyt koko kevättalven viime kuulle asti sellaista naisten piiriä, jossa aluksi aina lauloimme ja rukoilimme ja yritin opettaa myöskin suahelin kielellä Raamattua ja sen jälkeen sitten pidimme käsitöitä. Ja naiset olivat kovin innokkaita ja kun nyt toukokuulla lopetimme, he kova kyselivät, että eikö aloiteta pian uudestaan ja tarkoitus onkin kohta aloittaa uusi kurssi ja teemme sitten siellä lasten vaatteita, koska niistä on täällä kova puute. Ja olen erittäin kiitollinen niille ystäville, jotka ovat Suomestakin lähettäneet minulle kankaita ja lankoja, että voimme näille tavaroilla sitten aloittaa tämän uuden kurssin. Viime syksystä alkaen meillä oli Taina Kaarhu lapsilla yksityisopettajana, ja koska minäkin olin syyslukukauden kielikoulussa, Taina myöskin hoiti meidän nuorimmaista Kristiina-tyttöä, joka oli silloin 4-vuotias. Ja pojat todella opiskelivat yksityisesti tämän syys- ja kevätlukukauden ja menestyivät erittäin hyvin koulussa ja olivat iloisia ja onnellisia, kun saivat kotona käydä koulua. Ja Taina Kaarhu jo matkusti Suomeen ja nyt syksyllä alkaa sitten Tansanian suomalainen koulu, johon on tulossa 10 oppilasta ja se alkaa tässä lähellä olevassa Homecraft Centerin tiloissa, joka on lähetyksen kehitysavun rakennuttama koulutuskeskus. Kiswahilin kieltä opiskelimme siellä Tapolassa 3 ja nyt sitten jatkuvasti yritämme sitä opiskella, sillä ei vierasta kieltä niin yhtäkkiä opi ja aina on parantamisen varaa, joten aina kun vain energiaa ja intoa riittää, niin yritämme lukea ja kuunnella Kiswahilin kieltä ja tietysti yritämme käyttää sitä myöskin joka päivä näiden paikallisten asukkaiden kanssa. Ja suhteellisen hyvin jo tavallisissa asioissa tulemmekin toimeen, mutta tietysti vielä etenkin Raamatun sanastossa on vielä paljon työtä.
Olemme Jumalalle siitä kiitollisia, että olemme saaneet näinkin terveenä olla. Olemme tietysti jonkun verran joutuneet täällä sairastamaan, sillä niin erilaiset olosuhteet täällä ovat kaikin puolin. Ja malariankin olemme kaikki sairastaneet. Ilmeisesti Kristiina on siitä vielä säästynyt. Mutta siihenkin tulee jonkunnäköistä vastustuskykyä ja oireet tulevat lievemmiksi. Koulut ovat päättyneet joku kuukauden verran taaksepäin ja me teimme tässä semmoisen koululaisretken loman tuonne Serengetin luonnonpuistoalueelle ja myöskin Ngorongoron kraaterille. Me viime viikolla torstaina lähdimme ja tällä viikolla maanantaina tulimme kotiin. Me ajoimme tuosta Serengetin luonnonpuistoalueen läpi semmoinen vajaa 200 kilometriä ihan villieläinten ympärillä siellä keskellä ajelimme semmoista pientä tietä ja sitten tulimme semmoisen Seroneran keskuksen, jossa yövimme ja jatkoimme siitä matkaa seuraavana päivänä Ngorongoron kraaterille. Siitä oli hiukan toista 100 kilometriä matkaa. Siellä kraaterilla me olimme pari yötä ja myöskin kävimme siellä kraaterin pohjalla. Tehtiin semmoinen matka sinne kraaterin pohjalle, jossa näkyy myöskin villieläimiä. Ja sitten sunnuntaina ja maanantaipäivän aikana haelimme kotiin. Tällaista tämä on tämä työskentelymme täällä Tansaniassa. Kiitoksia teille hyvän sanoman kanavan kuuntelijat kaikesta yhteydenpidosta ja kiitoksia seurakunnan, jotka kannatatte ja autatte meitä täällä tässä työssä. Jumalan siunasta teille ja muistakaa meitä edelleenkin rukouksia. Thank you.